Minä olen Viadia ry:n osahankkeen hankekoordinaattori. 3,5 henkeä meillä tässä on meidän hankkeessa. Esimiehenä toimin ja koordinoin sitten eri paikkakunnilla tehtävää työtä. Joo, eli mä työskentelen Viadian osahankkeessa siinä puolikkaana ihmisenä, eli mä olen hankeassistenttina. Työskentelen toimistossa ja sitten myöskin tuolla kentällä sitten ollaan oltu naisten ryhmää vetämässä Jyväskylässä, sen siellä on ollut mukana. Viadia osahanke aloitti jo lokakuun alussa. Hanke on lähtenyt ihan mukavasti käyntiin, että ollaan jo monenlaista toimintaa kokeiltu ja asiakkaita on tullut ihan hienosti mukaan. Ollaan kyllä ihan tyytyväisiä, että ollaan päästy hyvin matkaan. On ollut haasteellista, mutta hyvin myöskin antoisaa. No kaikkein mielekkäintä on se, että tässä on mahdollisuus, että asiakkaiden elämä muuttuu. Rikostaustaisten ihmisten elämän suunta muuttuu ja he pääsee pois siitä rikosten ja päihteiden täyttämästä elämästä. No se vaihtelevuus on monenlaista. Siitä on oppinut paljon uusia asioita. En ole itse ollut ennen rikostaustaisten kanssa työskennellyt enkä mitenkään tällaisella alalla, niin se on ollut hirveän mielenkiintoista oppia ja nähdä uusia asioita ja myöskin sitä haasteita, mitä nämä ihmiset kohtaa. No tuossa alkusyksystä keskustelin yhden naisasiakkaan kanssa ja jotenkin siitä tarpeesta tehdä naispainotteista työtä. Aloitettiin sitten tämän keskustelun pohjalta ja muidenkin keskustelun pohjalta naistyö tässä meidän osahankkeessa. Se on ollut tosi antoisaa ja rikasta ja hienoja kohtaamisia sisältynyt tähän työhön. No varmaan semmoinen antoisin ja mukavin on ollut ne naisten ryhmät siellä Jyväskylässä. Et kun ollaan tehty erilaisia asioita, käyty keilaamassa ja painettu kankaisia kuvioita ja tällaista, niin tavallaan se innostus, että kaikki on tykännyt hirveästi tehdä niitä asioita ja ollut innokkaasti mukana. Ja itsellekin on ollut kiva oppia siinäkin uutta ja tehdä sitten heidän kanssa asioita. Unelma olisi se, että Lappeenrannassa ja Jyväskylässä, missä tämä meidän osahankkeen asiakastyö tehdään, niin siellä rikostaustaisten parissa tehtävä asiakastyö voisi jatkua ja voida hyvin myöskin hankkeen päättymisen jälkeen. Mä toivoisin, että ihmisten elämä muuttuu ja sitä varten tämä hanke on ja se, että ihmiset pystyisivät näkemään sen, että mikä ei ole peruuttamatonta tai lopullista, vaan aina on mahdollisuus muutokseen ja elämän suuntaa voi kääntää.